Ehtoota. Kuuluuko ääni, näkyykö kello? Mitä siellä porukka sanoo? Meillä on täällä tänään oho! Noniin, hyvin toimii näköjään. Meillä on Google Earth täällä auki ja täällä on koordinaatit tommoset koordinaatit laitatte sinne Google Earth Prohon. Ja sitten kun teillä on ne siellä täältä alta näkyy, en tiedä näkyykö siellä striimistä nytte, eikö siinä ole kamerakin vielä päällä. Mutta sitten kun noista koordinaateista zoomaa alaspäin ja päästää irti noin, päästään tämmöiseen paikkaan. Täällä on vähän jotain ihmeellisiä rakennuksia ja juttuja. Ajattelin, että jos mennään vähän seikkailemaan tänne näihin rakennuksiin, mitä nämä pitää sisällä. Mä en ole itsekään käynyt täällä. Moi Jaana ja Sau 5. Hienoa, hyvä, että toimii ja näkyy. Mulla on tämmöiset asiaan kuuluvat lasit, niin kuin kuvasta näkyy. Joo, mennään takaisin. Ajattelin, että mennään vähän katselemaan, mitä täällä on näissä rakennuksissa sisällä. Tää on joku salainen laboratorio ilmeisesti. Tuosta vain menemme sitten eteenpäin. Täällä on ilmeisesti aika paljonkin nähtävää, koska tuolle voi mennä vielä noihin muihinkin rakennuksiin. Tää kummasti vääristyy tuo kuva. Kokeillaan päästäänkö tuosta ovesta sisälle. Aha. Pystyisikö tässä nyt zoomaamaan tuota? Vähän saa lähemmäs. Tää on äärimmäisen hankala. Antarctic Program. Ei saa selvää mitä tuossa alla lukoo. Pystyykö tästä nyt kääntymään? Joo, näin pystyy katselemaan eteenpäin tuolta. Cerberus Pyrotronics. Väärä nappi, se on aika tarkka tuo. Mitäs siinä lukoo? Evakuointisuunnitelma pimeän sektorin laboratoriolta ensimmäinen kerros. Aha. Tää onkin muuten nyt sitten jännä jutska. Mitä täällä oikein tehdään? Meillä on mukavasti siellä nyt katsojiakin jo. Eli mennään käymään tuonne, mikä täällä on. Tuolla on joku huoltotila. Sielläkin on ovi, mutta sinne ei ilmeisesti pääse. Täällähän on vaikka ja mitä. Moro faktan tarkastaja Porista. Täällä tutkitaan Etelämantereelta löytynyttä laboratoriota Google Earthistä. Koordinaatit on tuossa alla. Mä voisinkin ne ottaa kyllä pois. Pois tuota hetkeksi. Mä voin näytellä niitä sitten, kun jos joku kyselee. Eli mennään eteenpäin, katsotaan mitä täältä löytyy. Tää on aivan niin kuin mikä tahansa paja. Tuolla on jotain juttuja. Näkyykö tästä niitä? Joo. No niin.
Fate of the Universe. Cosmology. Cosmic microwaves background is powerful tool for the study of cosmology. Eli avaruuden taustasäteily on voimakas työkalu opiskella kosmologiaa. Jaha. Löytyykö täältä yhtään salaliittoteorioita? Doppler-efekti on tuttu nimi, mutta ei sano kyllä. Tuo kuvastaa jotakin, mutta ei sano, nimi on tuttu. Jaha, pimeää energiaa ja pimeää materiaalia. Eipä näistä nyt paljon tuu hullua hurskaammaksi. Otetaan vähän takaisin Mennään eteenpäin. Tässä menee muuten koko ilta. Tää on aika sotkuusta porukkaa. Ketään täällä ei kyllä näy. Mennään eteenpäin, kun olisikohan täällä vähän suoritettua kytkentää. Nyt tuli 2 risteystä. Kierretään täältä kautta. Vihreä härkä. Tää on jenkkiläisten tukikohta. Ei täällä nyt kyllä mitään ihmeellistä vielä ole löytynyt, paitsi toi taulu. Hyvän näköisiä tuoliakin täällä. Taas tuli lisää vaihtoehtoja. Tähän kestää koko yön, kun tää mennään läpi. Ei, me ollaan nyt takaisin täällä, hei. Ei, kun onko tää eri? Tää on eri taulu. Mennään vähän tavaamaan, mitä niissä on. Lähdetään tuolta. Etelänavan teleskooppi. Tässä on nyt teleskooppijuttuja. Siellä näkyy tuo pihalla joku teleskooppi oli tuolla katolla. Joo, tää on vain tästä teleskoopista. Ja lisää. Hei, tää on nyt on se sama. Me ollaan tultu tänne takaisin. No sen väliä mennään pois. Käydään katsomassa niin muutkin jutut. Täältähän pääsi jonkin toiseenkin paikkaan tästä. Ei päässytkään. Ei saa paiskoa ovia. Teleskooppi jotakin.
Ja se häiritsee teleskoopia. Telescope is affected. Tämä teleskooppi saa iskuja, jos paiskitaan ovia. Käydään katsomaan tuo mökki nyt tuolta. Ei pääsekö täältä ylös? Täällä on niinku 2 nuolta. Joo, me mennään tuosta ylemmäs. Nyt me ollaan vissiin katolla. Siinä on joku lumenkerääjä. Tuolla on toinenkin. Aha. Siinä kummallinen lautanen on. Tää ohjaus on tässä kyllä ihan pepusta. Joo, tuolta pääsee alas. Tuolta pääsee alas. Mikäs se siinä oli? Sensuroitu. Se on jonkun kamera tai joku selfie-tikku. Ei siellä ole kellään mitään kysymyksiä. Tuollahan me oltiin. Nyt mennään tuosta tuonne vielä kerran. Meneekö tuonne takaisin sinne, mistä tultiin? Käydään katsomassa. Täällä on varjot. Eli me mennään nyt tuonne sitten vissiin. Ei se nyt. Tuolta me vissiin tultiin tuolta, joo. Tää on tää ohjaus. Pystyisikään tätä nuolinäppäimillä ajelemaan? Sehän nyt kuljettaa mua vaikka mihinkään. Moro Hese. Aina vain siellä on jotain toimintaa tuolla päin. Mennään nyt niin kauan kuin nuolia riittää. Tuolla on joku aggregaatti möllöttää. Ei se. Ajattaa ympyrää täällä nyt. Me ollaan taas tässä. Sitten me mennään tuonne toiseen suuntaan. Tuollahan meillä on vielä käyty. Ei, pyörittääkö se nyt meidät sitten vain toiselta puolelta tuonne taakse? Näköjään. Ei tää meinaa ottaa efektiä nyt millään. Joo, se vain, tässä vain saa pyöriä ympyrää. Ja me päästä vissiin noihin muihin rakennuksiin.
Se pitää vissiin olla vähän nuonen, ennen kuin se ottaa efektiä. Hese, tää on Etelämantereelta Google Earthistä. Mä laitan ne koordinaatit. Tuossa on koordinaatit, mitkä laittaa tuohon Google Earthiin, niin siitä kun laskeutuu alas, niin tulee tällaiseen paikkaan. Mutta kun täällä ei pääse kuin tänne yhteen rakennukseen vai? Mitäs tuonne? Eikö se menee taas tänne ympäri vain tätä, joo. Mennään takaisin. Mennään nyt vielä pyörimään tuonne sisälle, kun tuoskin on ovi. Päästätkö me tuolta sisälle? Ei. Ei se menee takaisinpäin. Aika magneettilasit ja onko Hussein henkselit päällä? Ei kun ne on Stilhin. Antarktisella on kuulemma porattu kilometrittäin jäätä. Ettivät vettä. Joo. Joo, siellä on varmaan ollut jenkkiläiset poraamassa vettä jäästä. Tuo sätti tuonnekin näkyvillä. Tässä me oltiin, joo. Vai oltiinko? Oltiin me täällä jo pyöriskelemässä. Mutta kun tuonnekaan ei pääse sitten, ellei pääsisi sitten tuolla. Ei se päästä sinne. Se ajoi pihalle, kun vähän pyöritti. Me tultiin vissiin katolle. Sehän oli pikareitti. Se pääsi sillä äkäiseen katolle. Aha, pieniä ydinvoimaloita jään alla. No miksei? Sehän on hyvä säteilyn eristäjä tuo jää. Ai siellä on, mitä nuo on? Tää on varmaan edellisen miehistön lihakimpaleita. Mennään alakertaa, jos me vain löydetään, mitä nappulaa pitää painaa. Joo, saattoi olla. Mä en ainakaan nyt kyllä muista. Meidän täytyy tuosta painaa. Päästään takaisin sinne alas. Tää on niin huono käyttöliittymä, ettei toista voi olla. Hetkinen, ollaanko me nyt jo siinä ovitasolla ollaan? Nyt päästiin takaisin tänne sisälle. Nyt ei leikitäkään. Tuossa mennään vähän katsomaan sitä ilmoitustaulua vielä. Minkäs tuo toinen nuoli vie? Ei se vie takaisin pihalle. Tutkitaan vähän tarkemmin näitä juttuja. Kun emme päästykään muihin rakennuksiin nyt sitten. Siellä on jotakin muistilappuja. Ei siinä mitään oo. Tuolla on sulakkeita ja
Täällä on kaikki pölynimurit ja painepesurit sun muut. Tuossa on tuo taulu. Katsotaan sitä nyt vähän tarkemmin. Tuolla on tuo toinenkin. Aha. No niin, Hesehän on hyvä näissä, niin mitä nämä nyt tarkoittaa? Kosmologi. Observable Universe. Mikäs tämä tuomiopäivän kello on? Olisiko siitä paremmin selvää, kun sitä vähän veisi lähemmäs? Ei sitä kyllä saa selvää. Universumi tänään. Joo, high jump oli, se oli kyllä aika fiasko, ette sanoisi. Eikös ne tullut sieltä yhdellä vai kahdella aluksella takaisin, kun ne lähti laivastolla sinne. Acoustical oscillations. Ne tutkii jotakin avaruuden ääniä vissiin tuolta. Ei oikein saa selvää tuosta. Pitää katsoa vähän kauan. Ei pääse lähemmäs enää. Jotakin Big Bangista tuossa puhutaan, mutta siinä on pimeää materiaa, pimeää energiaa. Dark matter was necessary for the formation of structures in the universe. No niin, kyllähän se, niinhän sitä sanotaan, että ei se pysyisi mitenkään kasas ilman pimeää materiaalia. $13.7 miljardia vuotta sitten Big Bang. Camp Century oli Yhdysvaltain armeijan tieteellinen tukikohta Grönlannin mannerjäätiköllä noin 200 kilometriä Yhdysvaltain ilmavoimien tuulen lentotukikohdasta itään. Joo, en tiedä mikä kämppi tämä nyt sitten on. Ahaa, silloin on ollut ensimmäinen liikuteltava ydinreaktori. No se liikuttelisi Olkivuoto kolmostakin vielä vähän johonkin suuntaan. Ei näistä kyllä mitään salaliittoa saa irti. Vaikka kuinka haluaisi. Katsotaan se toinen taulu, se jäi äsken vähän huonommalle. Niin, tässä oli vain näitä teleskoopin. Nämä on jotain lehtileikkeitä täällä vain. 56, 66, just. Hienoa. Eipä täällä nyt sitten tainnut olla mitään ihmeellistä. Se oli se toinen salainen huone siellä
jään alla, mistä mullakin on videotua tällä kanavalla, niin se oli oikeastaan paljon jänskempi kuin tämä. Pääsisikö tuonne mitenkään? Jos piti tuosta mennä. Ei se edes yritä sinne. Jaha, sähkömiehellä olisi töitä. Itse olen ajatellut, että monet satelliitit nostetaan Antarktiselta ylös. Niitä voi nähdä kaukaa. Niin. Kukapa tuon sitten sanoo? Meneekös tuo nyt sitten? Minkäs tuo menee? Meneekö pihalle vai? Onko se toinen ovi vai? Ei. Nyt päästiin vissiin paikkaan, minne me ei äsken käytykään. Tää näyttää aivan mun pajalta, kun on purnukkaa ja purkkia. Helvetin pakkartin konekin täällä joku on. Täällä on kuulkaa lisää. Glykolin menopaluut on siinä. Tää on aika jänskä juttu. Mikäs kuumoduuli siinä on? Tuonnekin vielä pääsis. Mennään sinne. Täällä on näyttöpääte. Et nyt me tultiin vissiin siihen. Joo, ilmeisesti tässä oltiin jo. Katsotaan mitä tuolla näyttöpäätteellä, ei siellä lue mitään. Jos se nyt zoomaa lähemmäs, ei. Siinä on joku karsina. Joo, aika pitkään on tosiaan yritetty suurta konfliktia, mutta ei ole vielä onnistunut. Täällä me nyt sitten käytiin jo edelliskerralla. Pääsisikö tuonne ylään mitenkään? Ei kun tää menee nyt sitten, kun on taas sekaisin. Tää menee nyt sinne ulos. Kyllä mä nyt väärässä oon. Joo. Tää menee nyt sitten taas ja täältä. Me ei vissiin päästä noista ovista. Joo, tässä on tämä porakone ja kyllä tää nyt vissiin oli tässä sitten. Muutakin vähän siinä jo zoomailtiin, mutta ei enää ollut mitään ihmeellisiä.
Joo, ei saa paiskoa ovia vai heilutteloo teleskooppia. Joo, ei täältä nyt tämä kummempaa Antarktikselta kuulunut tänään. Joo, sitä et tiedä, onko nämä sitten aitoja rakennuksia vai mitä nämä onko? Koordinaatit on tossa, jos joku haluaa mennä katselemaan, niin nuo kun laittaa siihen. Mulla ei tuo haku toiminut tai mä en löytänyt astemerkkiä näppikseltä, niin se ei sillä löytänyt. Niin mä käsipelissä tänne sitten haeskelin itteni. Katsotaan, mikä toi rakennus on, näköökö sitä mitään. Nuo on vähän vain suurentaa. Mitä se tuo on? Tuolla onko se mettää vai? Joo. Joo, lentokenttää ja tasausta on. Tai no ei sielläkään varmaan ole tasausta. Kuinka siellä sitten se jää elää, niin. Mutta tällaista. Menkää leikkimään ja katsomaan. Mä ajan tästä. Ensin pitää painaa tuosta. Noin, niin sitten vain mennään vähän ylöspäin, niin näet, että minä suurin piirtein ollaan. 100 kilometriä, 200. Tuossa kohtaa. Joo, ei sen kummempia. Kiitos kaikille. Toivottavasti tästä nyt joku oppii jotakin, minä en ainakaan. Ei mitään, kiitos kaikille ja näkemiin.